Ja seuraavanahan me katsotaan semmoinen ohjelma kuin J-Hove. Ja jos auon sen tossa ja sitten rupeaa vähän kertomaan, mitä tämä tekee. Silloin kun se aukeaa, niin se näyttää tämmöiseltä. Toimii taas samalla tavalla, että siihen raahataan tiedostoja. Mutta ennen kuin rupeatte pudottelemaan tänne mitään, niin tämän päätarkoitus on, no se oikeastaan selviää, kun kurkkaa tuohon configuration kohtaan. Ja täältä löytyy näitä tämmöisiä moduleita. Niin oletuksena se on automaatilla. Ja sitten täältä löytyy tämmöisiä ehkä etäisesti tutun näköisiä formaatteja, niin kuin toi GIF ja HTML, JPEG ja PDF, TIFFi, Wave-äänitiedosto, XML. Eli siis tämä JHOV-ohjelma, niin nämä moduulit tässä, ne osaa validoida näiden kyseisten tiedostotyyppien sisäisen rakenteen. Ja nyt sitten huomioon, vaikka tässä on tämä PDF, niin tämä ei osaa validoida PDF-A-tiedostoja oikein. Että se siis tunnistaa kyllä, että se on rakenteellisesti oikein, mutta se ei osaa sanoa, että onko se PDF, niin kuin validi PDF-A-formaatti vai ei. Että tämä tutkii enemmän sitä sisäistä rakennetta, et ei niinkään sitä, että vastaako se täysin sitä formaattia. PDFien tapauksessa siihen on toinen ohjelma, johon tullaan vähän tuossa toisessa videossa. Mutta tämän käyttäminen siis, jos nyt otetaan vaikka tuo PNG-kuva tuosta, niin pudotan sen tuonne. Sitten se avaa tähän tämmöisen Results-ikkunan, josta me voidaan ruveta klikkailemaan. Nyt se on itse asiassa kuvitellut, että tämä PNG-tiedosto on PDF-tiedosto. Tässä vaiheessa voidaan sanoa, että tämä ei mennyt nyt oikein. Sitten katsotaan, olisiko tässä jotakin mahdollisuutta korjata tätä. Ja ei. Siis täältä ei löydy PNG-kuvaa, joten tätä JHOVia ei voi käyttää PNG-tiedoston validointiin. Mutta sen sijaan sieltä löytyy tuo WAV. Nyt tehdään näin, että pistän tuo takaisin automaatille. Tuo kiinni. Pudotetaankin sille tämä WAV-tiedosto. Ja sitten katsotaan uudestaan, että onko se, kyllä nyt se on tunnistanut sen ihan oikein, niin sitten me voidaan mennä tähän rep-info-kohtaan. Ja se tärkeä informaatio on tuossa. Eli tämä JHOV nyt sanoisi, että tämä kyseinen WAV-tiedosto on hyvin muodostettu ja validi. Eli tätä siihen lopputehtävässä pitää jossakin vaiheessa käyttää, tai hyvin todennäköisesti teidän pitää käyttää myös tätä JHOVia. Mutta muistakaa, että tämä ei toimi kaikille tiedostotyypeille. Että ne millä tämä toimii löytyy tuosta listauksesta. Että jotakin, mitä kannattaa pitää mielessä siinä vaiheessa, kun mietitte, että mihin arkistokelpoiseen formaattiin niitä lähtötiedostoja konvertoitte siinä tehtävässä. Se JHOVista.